Näin me rakennettiin tonni 400 € lanit. Meillä tulee tähän reilu 20 hengen lanit. Meillä on 10 lisäunevnia, pistetään ne tolle seinästölle. Siirrettiin nämä uudemmat ajosimut siitä pois alta ja ruvetaan katsoa, että miten ne asettuu. Ei kyllä me ihan vipareita näille. Täältähän meiltä löytyy tosiaan Unevnin pelitietokone. Täällä on siis pöytään sisään rakennettu kone. Nämä on aika kätsyt tälle tapahtumahommissa ja laneilla. Tässä ei mene kuin semmonen about ehkä 2 minsaa, kun yhden laittaa pelikuntoon. Oi. Voilà. Tuu lähemmäs vaan, niin kurkataan konepeli alle. Eli täältähän löytyy vasemmalta puolelta kone, oikealta puolen näyttö. Muistatko sä, Vili, mitä rautaa näissä on? Yleisesti näissä on 470 Ti ja 10K prossu. Ja 32 GB ramia ja M2 muistia. Hinta on jossain 5 tonnin luokassa. Varmaan kaiken kaikkiaan. Eikö se? Kyllä. Joo. Jos ostaa raudan kanssa, niin sit se on siinä 5 tonnin luokassa. Ja itse pelkkä pöytä maksaa 1 300 suunnilleen. Noihin saa mudattua omat osat, että sitten, että mitä ikinä haluaa sinne sisään laittaa. Alkaa 10 Unevnia olemaan paikallaan, niin tässä on reilu 50 tonnin eestä sitten tietokoneita. Meillä on itsellään vaan 2 tämmöstä, mitkä kulkee sitten mukana meidän tapahtumissa ja vuokrattiin sitten 8 roundsilta ja saatiin niiltä sitten tietenkin hiiret, näppikset, kuulokkeet vielä tähän näin. Pikkuinen väli tähän näiden Unevnien väliin, kun näissä koneissa jäähytys on niinku tuolla takana ja pikkusen tuolla sivussa, niin jos nämä kaikki puskee lämmöt tuohon keskelle, niin sitten ne vaan lämmittää toisiaan. Niin jätetään pikkusen ilmaa siihen, että pääsee ilma kiertämään. Sitten laitetaan ne suurin piirtein suoraan. Sitten tosiaan, miten me se netti ajetaan täältä kytkimen kautta tonne koneisiin, niin meillä on tällainen Sykselin oma kytkin. Ja miten homma toimii, että nyt me just äsken laitettiin tänne punaiseen 8, poudettiin toi verkko kulkemaan, niin nyt on moment of truth, että tuleeko tää tulos vielä. Vai onko joku vialla? Nämä ei aina ole niin yksiselitteisiä. Välillä noita johtoja sun muita on vedetty tuolta seinistä irti ja kaiken näköistä. Nyt jos tänne tulee vihreä valo, niin kuin näyttää, niin nettivörkki. Mitä nyt tapahtuu? No täällä yritetään parhaamme. Tosiaan tätä 10 metrin piuhaa on vähän liikaa. Tää on tällaiselle 3 metrin etäisyydelle vähän haastava, mutta tällä me koetaan parhaan mukaan särmää nämä johdot, eli laitetaan boksiin piiloon. Mikä on vielä läpinäkyvä boksi. Tässä yritetään, katsotaan nyt minkälainen monsteri tästä tulee. Tosta nyt näkee, että aikamoinen solmuhan tää on. No. Pääosin, että se toimii. Siinä on pikkusen sitten vielä särmätään ne kohta. Joo, ja kuitenkin yhden illan toteutus kyseessä, niin ei tähän nyt 10 tuntia särmäämiseen käytetään. Pääasia, että se vörkkii. Täällä on päässyt käymään semmonen, että täällä on näyttiksen DPI-piuha päässyt irtoamaan, niin irrotellaan täältä sitten vähän ruuveja, että päästään käsiksi tohon piuhaan. Näin. Tästä pitäisi vissiin nousta ihan vaan noin. Noniin, siellähän se on näköjään irti. Pistetään se takaisin kiinni. Sieltä löytyy oikea portti ja noin, se naksahti. Se on kiinni. Sittenpä avataan tää toinen puoli. Täältähän löytyy sitten näyttö kivasti paketissa. Tää on 24,5 tuumainen 180 Hz pelinäyttö. Ja noin. Täältä löytyy sitten useampi eri USB-lähtö ja tuolta löytyy sitten vielä startti. Kommentoi, maksisitko sä 1 400 € näistä laneista? Hinta halvin alla.